Ja tukemassa meitä on Juvenes NCC, Tekki, YT, Sato, Autorekisteri, sekä Tuomas. Myöhemmin tuossa päivällä Riemuriitteen toimittamana meille tarjoaa ruokaa Deltakoon. Tulkaa ottaa takoja, koska ne myydään pois. Kaikki halvalla. Maailman parhaita aitoja meksikolaisia takoja suoraan Suomesta. Suomalaisen ja meksikolaisen tekemänä. Ainompaa ette saa mistään. Ja tosiaan tässä pitää vielä ottaa yksi pieni tarjous, hyvät rakkaat ihmiset, jotta saadaan mahdollisimman sekaisin teidän päälle. Nyt on myös mahdollista tehdä ilmatteeksi, mutta siinä on pieni catch. Elikkä teidän pitää hypätä alasti. Alasti hyppääminen on hauskaa, se on hienoa ja hiukan noloa varsinkin olet mies, mutta pääset tekemään sen alasti. Mutta jos olet Tuomas Norri, niin sinä ei olisi maksaa sitä tumpaa hintaa. Se on hyppäät alasti. This one.